Tervetuloa futishaasteeseen pitkästä aikaa 2019. Eka futisvideo. Ja tällä kertaa on crossbar challenge. Eli koitetaan tuohon ylimpään tolppaan, mikä tuolla näkyy. Ja täällä on mukana Valtteri. Ei ole enää pikkupoika, mitä ennen ollaan nähty se videoissa. Ja nyt me ollaan täällä Käpylän läheisellä kentällä. Mikä tän kentän nimi on? En muista. Eikö se ole joku Akseli Toivosen kenttä vai oliko se joku semmonen? Joo. Jotain Akseli juttuu, mut kuitenkin Valtteri saa aloittaa ja katsotaan miten tästä tulee. Elikkä sun pitää niinku saada. Se on ihan vaikee. No sun kannattaa tulla vähän lähemmäs. Nyt voi Valtteri yrittää siitä. Saisiko se ylärima? Joi. Lähellä oli. Nonni. Minne se meni? Se meni ihan nyt jo autoa. Oh shit. Let's check it out. Tämmestä aloitusta. Hyvä. Noin. Katsotaan, miten tässä käy. Tässä nyt kävi semmonen, että meni verkon läpi heti. Ensimmäinen potku, kun meni vähän ohi. Mut katsotaan. Nyt on mun yritys. Katsotaan, mä en oo itekään niin paljon pelannut enää futista viime vuosien ja kahden vuoden takaa oikein hirveesti. Niin katsotaan, että tuleeko sitä yhtään mitään. Mut mä voin sanoa, että olette luultavasti mua parempi pelaa futista. Joten älkää odottako multa mitään isoja tuloksia. No niin, nyt katsotaan, miten tästä lähtee. Katsotaan tämmösen Cristiano Ronaldo asennolla. Toinen vapaa potku. Nyt katsotaan, tuleeko siitä mitään. Niin. No niin, katsotaan. Valtteri vetää aika kaukaa, mutta katsotaan onnistuuko tällä kertaa maalia kohti ainakin veto. No niin, saa vetää. Oi oi, maali kohti meni, mutta kuitenkaan ei silleen mennyt. Mutta me voitais tehdä tämmönen, kun tuo ylärima on sen verran vaikea. Tehdään semmonen challenge myös tähän. Että pitää asua ainakin tohon tolppaan, noin sivumaisi tolppaan. Joten siitä tulee ainakin vähän helpompaa molemmille. Mä en yritä noin sivumaisia ainakaan vielä. Koska mä haluan saada se yhden ylärimaa ainakin. Koska mä uskon, että mä saisin edes yhden osuman siihen. Joten nyt aloitetaan. Lähellä oli. Ja taas menee yli. Taas menee verkoihin. Huhhuh. Tänään verkot ei kestä, ei millään. Joten en tiedä miten tässä nyt käy. Kun tätä nyt duunaillaan tässä, mutta on jotain jännitystä. Ettei pelkästään tehdä sitä, että haetaan tyyliä tosta verkosta ja maalista tota palloa. Mut katsotaan, nyt on seuraavaksi mun vuoro. Koodetaan vielä siihen ylärimaan, jos kävis tuuri vielä. Jos ei tuu, niin sit mä testaan noit sivuja, joka on silleen mulle ainakin vähän vaikeampi, koska niitä mä en oo niin paljon testannut, mut katsotaan. Oi, lähelle menee, mutta ei me. No niin, nyt pitää testaa noita sivukulmia. Ei sivukulmia, vaan noita sivutolppia. Kokeillaan tuohon vasempaan nurkkaan. Siihen me nyt. Tän verran lähellä, että se olisi voinut käydä. Siitä yrittää Valtteri. Oi, lähellä käy. Ei me. Nyt katsotaan. Yritetään näkö vähän lähempää.
Oi joi, se oli hieno veto. Meinas mennä kyllä ylätolppaankin.